Hei vaan ja tervetuloa uusimman keskiympyräjakson pariin. Tällä kertaa vieraaksemme saapuu Jerry Voutilainen, keskikenttäpelaaja, joka edelliset kaudet on viihtynyt Espoossa, pelannut Hongan paidassa. Mutta nyt hän tekee paluun juurilleen, paluun kotiin, nimittäin Kuopiosta kotoisin oleva Jerry Voutilainen teki 3 vuoden sopimuksen Kuopion palloseuran kanssa. Otetaan Jerry Voutilainen tässä kohtaa vieraaksi ja kysellään vähän, että miten hän on toipunut pitkästä vammasta, pahasta vammasta, mikä hänelle tuli tuossa kauden alla ja pilasi tämän kauden, ja millä mielillä takaisin Kuopioon. Jerry Voutilainen, hyvää iltaa. Iltaa, iltaa. Mitä miehelle kuuluu tämmöinen maanantai, aika tiukka pakkaspäivä on ollut, niin miten menee? No ihan hyvin menee, ei mitään kummempia. Tässä nyt, oliko se lauantai vai mikä se päivä oli, kuitenkin muutama päivä sitten tuli uutinen, että paluu juurille, paluu Kuopioon on edessä ja pitkä 3 vuoden pahvi, onneksi olkoon siitä. Kiitos paljon. No voisi kuvitella, että tässä kohtaa niin varmaan aika semmoiset niin kuin kivat ja huojentuneet fiilikset. No on tosissaan joo, ja tosi kiva päästä takas kotiin, ja olen kyllä tosi iloinen tuosta sopimuksesta. Tuommoinen, jos niin kuin Suomi-futista ja Veikkausliigaa mietitään, niin 3 vuoden sopparit ei ihan niin kuin kovin yleisiä vielä ole, mutta se on varmaan semmoinen aika, se tuo aika kivan turvan myöskin pelaajalle, jos ajatellaan sitä, että ei tarvi heti niin kuin tuossa kauden puolivälin jälkeen sunkaan ei tarvi alkaa miettiä, että jatkuuko täällä hommat vai pitääkö taas siirtyä jonnekin. No se justiin, että haluttiin puolison kanssa asettua jo niin kuin aloilleen pikkuhiljaa, ja hän ei ole niin kuin asunut vielä kehän ulkopuolella, niin ihan kiva on päästä näyttää, sitten, millaista elämää on Kuopiossa. Oliko hankalaa houkutella puoliso Savon suunnille? No me ollaan pari kertaa käyty Kuopiossa. Kyllähän on tykännyt tosi paljon. Että kyllä se ihan vielä hymyssä sui aina. No niin, hyvä. Oliko päätös helppo siirtyä nyt sinne? Ja täällä kysyttiin myös chatin puolella, että oliko paljon kysyntää myöskin muualta? Oli kysyntää muualta, mutta kyllä lopulta jotenkin Kuopion meneminen ja KuPSin tuleminen niin oli kuitenkin ehkä kohtalaisen helppo päätös lopulta. Mm. Minkälaisia asioita tai syitä sä puntaroit siinä kohtaa, kun sä teit sitä valintaa, niin mitkä siinä niin kuin kaikkein eniten paino vaakakupissa? No kyllähän siinä paino se, että KuPS on aina ollut tosi lähellä mun sydäntä ja Kuopio on tosi lähellä sydäntä, tykkään kaupungista tosi paljon. Ja no sitten piti ruveta puntaroimaan puolison myös, että ei pysty enää ehkä pelkästään miettimään itse. Pitää myös miettiä perhettä ja minne haluaisi asettua ja missä olisi hyvä olla. Ja siinä sitten tuli kyllä niinku aika seminopeasti selville, että kyllä Kuopio on se, että mihin me halutaan mennä ja asettua sitten ja rauhoittua sinne. Mm, kyllä. No onko majapaikka vielä PK-seudulla muuttoa niin sanotusti edessä? Joo, kyllä. Joulun jälkeen muutto sitten. Kyllä. Niin kuin tiedetään, niin tämä kausi meni sulla enemmän tai vähemmän pipariksi tuon loukkaantumisen takia, niin mikä sulla on niin kuin tällä hetkellä tilanne ja jalan kunto? Tilanne on kyllä ihan hyvä, että pystyy juoksemaan jalalla tosi hyvin ja tekee paljon, ja muutamat pallotreenitkin kerkesi olla mukana ennen kuin kaatui toi koko homma, että jalka kyllä tuntuu hyvältä ja varmasti ennen kauden alkuun niin pitäisi olla kyllä ihan täysin kunnossa. Mm, hyvä kuulla. Millainen se oli se tilanne missä loukkaannut? Se oli Valkeakoskella, eikö se ollut vierasottelu siinä? Siinä oli oikeastaan kausi vasta silleen kunnolla pyörähtänyt käyntiin, että kaikki oli alussa, mutta sitten tuli osumaan ja kaaduit siihen tehtaan kentän tekikselle. Joo, ei siinä mitään erityistä. Jotenkin tuommoisia tilanteita tulee joka kausi kymmeniä, kun mä vaan laitan jalan eteen ja blokkaan sen laukauksen. Sitten jotenkin se kaverin jalka sit
pääsi tulee mun jalkaa kohti ja mun jalka heilahti siihen vastaan, niin se siitä iskun voimasta sitten sanoi säärilu, pitää sä irti. Mm. Se murtu sitten siihen. Kyllä. Toi on semmoinen niin kuin loukkaantuminen, mitä ei tietenkään niin kuin kenenkään kohdalle toivo eikä halua, niin kuin hankala olisi kuvitella, että minkälainen se tilanne niin kuin on ja miltä se tuntuu, mutta siinä hetkessä tiesit sä, että nyt, niin kuin, nyt kävi pahasti, oliko se niin kuin, tuliko sulla semmoinen shokkireaktio vai oliko se kipu heti niin kuin kova, minkälainen se tilanne oli? No se meni silleen, että mä kuulin siitä semmoisen pamahuksen ja sen jälkeen mä olin silleen, että no okei, en tiedä, ehkä kuulu jostain muualta, että ehkä tavallaan, että se niin kuin oli kova isku jalkaa, vähän saattaa sattua ja sen jälkeen kaikki ok. Sitten mä jäin siihen maahan makaamaan ja sitten mä pyysin kuitenkin, että voisiko niinku fyssari ja lääkäri tulla käymään. Mm. Sitten meidän fyssari tuli siihen ja se pyyti, että voitko niinku kääntyä selälle. Ja sit niinku siihen jalka alkoi särkeä niin kovasti, että mä en pystynyt enää kääntymään. Joo. Mä tiesin, että ei, että nyt meni kyllä niinku pahasti tämä jalka. Sitten mä olin silleen, että mä en voi katsoa sitä jalkaa, että jos siinä on semmoinen avomurtuma, niin sitten mä joudun ihan varmasti johonkin shokkiin. Niin sitten mä vaan kattelin jonnekin muualle ja toivoin, että se on. Ei ole semmoista avomurtumaa siinä. Ja sitten kun päästiin koppiin ja se lääkäri leikkasi sukan pois, nousko, tai oli silleen, että nyt on pakko katsoa, mitä siinä on. Ja onneksi siinä ei sitten ollut, niin ei tullut mitään shokkiä, mutta tosi kipeä se oli kyllä. Mm, kyllä. Miten aika nopeasti se käsittääkseni leikattiin se jalka siinä kohtaa, mutta minkälaisilla niin kuin, kipualueilla siinä alkuvaiheessa liikuttiin? No kyllä niin kuin, jotenkin hauska, että en mä ole niin kuin ikinä kokenut tuommoista, että mulla oli se jalka, kun se murtu, sitten siihen laitettiin kipsi, sitten meilahessa oli sen verran kiirettä, että sitä ei pystytty heti leikkaamaan, että mun piti viikko olla niin kuin sillä murtuneella jalalla. Mm. Niin kyllä oli semmoista, että en mä voinut kotona liikkua sohvalta minnekään murtumessaan. Niin kuin aina kun mä liikahin johonkin, niin se siis tuli semmoinen, että melkein kyynelet tuli silmistä. Mm. Joo, hurjalta kuulostaa. Millä tavalla toi kuntoutus on nyt sitten, jos käyt vähän niin kuin vielä niin kuin vaihe vaiheelta, nyt ollaan hyvässä tilanteessa, mutta käsittääkseni kuntoutus on mennyt kuitenkin sillä tavalla ihan hyvin, että ei ollut mitään niin kuin takapakkia? Joo, ei ole ollut. Että se on mennyt ihan suunnitelmien mukaan ja sitä on tuolla Meilahdessa aina käyty 3 kuukauden välein kuvaamassa uudestaan ja katsottu, että se on lähtenyt luutuun ja onkin luutunut nyt ihan kunnolla. Että ei ole enää niin kuin periaatteessa mitään rajoituksia siinä. Ja alkuunhan se oli, voisinko mä varmaan kun kuukauden ollut kotona, kun periaatteessa tiesi, että koko kausi on siinä, niin pakko oli ottaa vähän iisiä ja oli niin kovat kivut siinä, että ei siinä oikein pystynyt edes tekemään mitään. Mm. Mitä silloin. Ja sitten sen jälkeen, voisin sanoa, että aluksi ei niin kuin ihan hirveästi kiinnostanut edes lähteä treeneihin tuommoisen pitkän loukkaantumisen jälkeen, kun tiesi, että koko kausi tulee olemaan siinä. Ja ei siinä sitten kuitenkin hongan fyssarit sai tehtyä niinku silleen hyvää työtä, että sai mut innostettua kuntosalista kuitenkin, että tekisi niinku jotain edes, että kaikki on niinku kotiin päin. Ja pikkuhiljaa siinä sitten rupes tekemään ja ajan kanssa meni koko ajan kuitenkin jalka eteenpäin, että se toi semmoisia onnistumisen ja hyvän olon tunnetta siinä, että kyllä tästä vielä niinku hyvää tulee. Ja se on ollut kyllä semmoinen, mikä on auttanut jaksamaan sitä. Mm. Onko sulla nyt tällä hetkellä niin sanotusti semmoinen niin kuin varma olo siitä jalasta? Nyt sä sanoit, että sä oot niin kuin, muutamia pallotreenejäkin ehtinyt jo vetämään tai ehdit vetää silloin Hongan kanssa, niin onko sulla semmoinen niin kuin fiilis, että sä uskallat jo mennä tilanteisiin niin kuin ennen? No siis se varmasti tulee ja kyllä, tai tulee olemaan ja mulla on tosi luottavainen olo, että se tulee olemaan niin kuin ihan normaali, että mä en aio niin kuin aristella sitä millään tavalla tai pelkää sitä jalkaa, että siitä tulee kyllä niin kuin ihan normaali, mutta sanotaanko näin, että tällä hetkellä en vielä menisi ihan normaalisti tilanteessa. Joo, kyllä. No mut noi on niin kuin tiedetään, niin noi on niin kuin urheilijoille, noi on kaikkein niin kuin hankalimpia hetkiä noin loukkaantumiset ja kun joutuu siitä niin kuin päivittäisestä tavallaan joukkuetoiminnastakin joutuu aika lailla sivuun, vaikka säkin oot tietysti nähnyt joukkuekavereita ja ollut tekemisissä, niin se on kuitenkin niin kuin hyvin erilaista se sun arki verrattuna muuhun joukkueeseen, niin miten sulla niin kuin henkisesti, sanoitkin jo vähän, että oli ehkä vähän haasteita innostua siitä kuntosalitreenaamisesta, mutta koit sä niin kuin jossain vaiheessa, että nyt ollaan niin kuin pohjalla niin sanotusti. No joo, kyllä se, tai en tiedä miten muilla, mutta itsellä ainakin kyllä
tuommoinen nyt kun oli tosi pitkä loukkaantuminen, niin kyllä siellä pohjallakin käytiin sitten. Fyssarit on joutunut kyllä. Kiitos vaan, että olette jaksanut, jos kuuntelette tätä. Että on ollut kyllä vaikeita päiviä ja vaikeita hetkiä, ei ole ihan hirveästi kiinnostanut. Ja on tullut kiukuteltua tosi paljon siinä, kun on ollut vähän semmoista, että ei ole oikein jaksanut treenata, mutta joo. Kyllä. Se on siinäkin mielessä niin kuin, tavallaan niin kuin sääli, minkälaisia hetkiä se tuli, koska niin kuin tiedetään, että sulla oli, se oli ihan maaginen se sun edellinen kausi tavallaan, että niin kuin tälleen selostajana, kun mä seurasin, niin oli tosi kiva katsoa sun pelaamista, ja musta tuntuu, että sä itsekin nautit siitä kaudesta aika paljon. Joo, kyllä, se oli semmoinen kausi jotenkin, että niin kuin tajus vasta, että miten hauskaa jalkapallo voi olla ja miten paljon siitä voi nauttia. Että jotenkin se kausi oli yhtä semmoista hymyä koko kausi, että kaikki jotenkin tuntui, että onnistuu ja joukkue pärjäsi niin kuin tosi hyvin. Ja silleen, että oli hauska nähdä, että tästäkin voi nauttia niin paljon, mitä silloin nautti. Kyllä. No, pakko kysyä vielä, kun Hongan tää niin kun, ei puhuta Hongan lopusta, vaan puhutaan Esport Hongan lopusta. Se loppu oli kaikilla tavoin niin kun äärimmäisen, en edes tiedä mikä on oikea sana, koska se on niin kun edelleen ainakin mulle semmoinen asia, mikä tavallaan niin kun pistää vihaksi, kun sitä niin kun pelkästään miettii, miten kaikki meni, mutta sä et tosiaan ollut niin kun, sä et pelannut enää loppukaudesta, mutta sä oot kuitenkin ollut siinä samassa veneessä niin kuin kaikki muut, niin miten sä noin henkilökohtaisesti tämän loppuajan oot kokenut ja koit? No, kyllähän se oli niin kuin kaikki tämä, mitä tässä lopussa nyt oli, niin aika raskasta lopulta. Mitään tietoa ei tullut mistään ja Henkka joutui kyselemään koko ajan ja ei saanut tietoa mistään ja lehdestä sai lukea sitä ja tätä, niin kyllä siinä jotenkin tulee semmoinen petetty olo itselleen, että miten vähän niin kuin seurajohto on sitä arvostanut, tai omistaja on arvostanut niin kuin meitä pelaajia, että miten meitä on kohdeltu, niin oli se kyllä väärin. Kyllä, mutta voisin kuitenkin kuvitella, että vaikka se loppu oli sillä tavalla niin kuin ruma, niin kaikkinensa tämä aika sulla Hongassa, niin sä oot pelaajana mennyt aika paljon eteenpäin hyvässä ympäristössä ja valmennuksessa. Kyllä, että on tosi kiitollinen Vesalle siitä, tosi paljon ajanut eteenpäin mua ja koko organisaatio vei niin kuin tosi paljon pelaajana eteenpäin. Että on kyllä kiitollinen ajasta Espoossa. Kyllä. Nyt kun tulee se paluu Kuopioon, niin sä voit ehkä niin kuin, tavallaan tarkastella tätä aikaa muualla semmoisena kokonaisuutena, Vepsu-aikaa ja tätä Espoo-Honka-aikaa, niin miten sä, niin kuin, onko sä niin kuin viihtynyt kuitenkin, kun sä oot ollut pois Savosta? No joo, sanotaanko, että Vaasa-aika meni aika periaatteessa sumussa ton pelaamisen takia silloin, että siitä nyt sille oli vähän semmoista harmaata aikaa se, ja sitten kun pääsi Espooseen, niin jotenkin alkoi taas niin kuin nauttia elämästä, ja sitten sitä kautta alkoi nauttia pelaamisesta taas paljon enemmän, ja no vaimo löytyi sitten Espoosta, että ihan, se oli ainakin hyvä reissu käydä täällä, ja joo, kiva on kyllä palata takaisin Kuopioon, että on ollut vähän ikävä. Kyllä. Niin kuin sivusit sitä Vepsu-aikaa just, että se meni jotenkin, että se oli harmaata ja ehkä sumusta aikaa, ja sä oot just julkisuudessa oot nyt paljon avannut tätä peliriippuvuusasiaa, mikä silloin taisi olla niin kuin sulla oli se hankalin hetki sen kanssa niin kuin omassa elämässä, niin tavallaan kun sä peilaat sitä, mietit sitä aikaa taaksepäin, niin pystytkö löytää kuitenkin sieltä niin kuin Vaasa-ajalta semmoisia positiivisia asioita, vai onko se kaikki semmoista niin kuin negatiivista möykkyä tavallaan? No kyllä Vaasa-ajalta muistaa myös, niin kuin, tai sielläkin on niitä positiivisia hyviä aikoja, että europelit Vaasassa oli jotain niin kuin ihan uskomatonta silloin, että Brönnbyn kanssa pelattiin silloin Vaasassa, ja
Ljubljana voitettiin, tai sitten ekasta parista päästiin silloin jatkoon, että kyllä ne on niin kuin hienoja hetkiä. Ja sitten silloin vielä, mä en muista mikä kausi se oli, mutta pärjättiin alkuun tosi hyvin Veikkausliigassa, jonka jälkeen tuli joku tosi paha, ei oikein meinattu voittaa pelejä, sitten yli melkein lopulta tiputtiin sarjasta. Mutta että niin kuin silleen, että kyllä me niin kuin on myös Vaasassa tosi paljon lämpimiä muistoja. Joo. No sä oot varmaan paljon näitä asioita niin kuin jälkikäteen pureskellut ja jutellut niin kuin ammattilaisten kanssa, mutta mikä on nyt tällä hetkellä niin kuin sun ajatus ja näkemys siitä, että kuinka paljon se niin kuin sun pelaaminen, rahapelaaminen, niin kuinka paljon se vaikutti siihen arkeen ja tavallaan siihen, että kuinka hyvä jalkapalloilija sä pystyit silloin olemaan? Kyllähän se nyt tälleen jälkikäteen, kun pystyy elämään normaalia elämää, niin jotenkin helppo huomata niitä, että silloin ajattelin, että ei se vaikuta millään tavalla. Futis oli aina semmoinen, että siinä pystyi niinku sulkemaan ajatukset ja että oli vaan siinä jalkapallossa. Ja oli silleen, että no, että ei se niinku onneksi vaikuta tähän, mutta sitten kuitenkin nyt jälkikäteen, voi sanoa, että on pääselvänä, nyt miettii, että miten paljon se on vaikuttanut siihen, että ei öisin nukkunut muutamaa tuntia, kun on pitänyt, tai pelannut vaan kaikki yöt, sitten syönyt kerran vuorokaudessa vaan ruokaa, kun ei ollut aikaa syödä, kun on vaan pitänyt pelata, niin kyllä siitä joku ravinto ja uni vedetään ihan minimiin, niin varmaan nyt ihan parhaimmillaan voi olla muutenkaan. Kyllä. Onko sulla paljon sellaista niin kuin tavallaan, että oot sä jossitellut jälkeenpäin, että mitä olisi voinut tapahtua tai mihin suuntaan suuraa olisi voinut niin kuin tavallaan mennä, jos sulla ei olisi ollut sitä riippuvuutta, vai oot sä tavallaan niin kuin antanut itsellesi anteeksi, pystynyt antaa anteeksi sen ajan? Olen pystynyt jo. En aio jossitella, enkä tule kyllä ikinä jossittelee. Et mun ura on ollut tähän mennessä tämmöinen, ja mä oon ollut tyytyväinen siihen, että aina voi jossitella, mutta en kyllä lähde semmoisen. No se on hyvä kuulla. Ja mulla on semmoinen käsitys, että nyt mitä on lukenut ja kuunnellut se, mitä sä oot aiheesta puhunut, niin sä oot just tällä hetkellä niin kuin sun sekä uran että myös niin kuin muun elämän suhteen, niin sä oot aika hyvässä paikassa. Joo, kyllä mä oon tosi hyvässä ja tosi onnellinen, että on, niin kuin, on päässyt eteenpäin niistä ajoista ja jotenkin elämä tuntuu tällä hetkellä ja futis niin kuin tosi, tosi hyvältä. Hyvä kuulla. Nyt kun tosiaan se muutto takaisin sinne Kuopioon on tulossa paluu myöskin kentille tuon loukkaantumisen jälkeen, jännittääkö se sua se paluu, että onko siellä vielä se sama Jerry Voutilainen edelleen tämän niin kuin pitkän loukin jälkeen? No ei mua sinällään jännitä. Kyllä mä niin kuin olen tosi luottavainen siihen, että siellä on se sama pelaaja ja sama ihminen, että ei niin kuin sinällään jännitä. Enemmänkin semmoinen oottava fiilis sitä kohtaa. Mitä tästä on ehtinyt kulua jo pitkä aika siitä ei nyt, onko kohta melkein, ei nyt ihan 10 vuotta siitä, kun pelasit Kuopiossa, mutta useampi vuosi kuitenkin, minkälainen eroon sille Jerrylle, joka silloin Kuopiosta lähti Vaasaan ja verrataan nyt ainakin partaa ja viiksien tullut vähän lisää. No joo, kyllä mä sanoin, että silloin kun mä lähdin Kuopiosta, niin että kyllä mä olin silloin ihan poikainen vielä, että ei jotenkin tiennyt oikein elämän tai maailman menosta mitään. Et vähän seurailin vaan, että sanottiin, että tuonne kannattaa mennä ja tuolla kannattaa tehdä noin. Ja sitten mä vaan kuuntelin sitä ja nyt jotenkin jälkeenpäin silleen, että pystyy niinku omilla jaloilla seisomaan ja tulee niin kuin miehenä sitten takaisin kotiin. No, sulla on nyt ikää 28 vuotta ja se on niin kuin monesti sanotaan, että se on sitä futaajan semmoista parasta aikaa ja parasta ikää, niin miten sä koet tällä hetkellä, mitä on niitä juttuja, mitä sä haluat vielä, koska ainahan halutaan kehittyä, kuitenkin urheilija haluaa aina kehittyä, niin mitä sä haluat niin kuin lähteä kehittämään? Tämä lähtee kehittämään. No ehkä vasemman jalan laukausta voisi lähteä kehittämään. Ei ole ihan hirveästi tullut sillä maaleja tehtyä, mutta eipä siinä mitään silleen. Kyllä niin kuin haluan periaatteessa kehittyä kaikessa ja mä haluan olla joka päivä vaan niin kuin parempi pelaaja. Et mä haluan niin kuin kehittää kaikkea niin kuin tasaisesti. Täällä chatissa myöskin kyseltiin sun niin kuin tulevaisuuden tavoitteista. Nyt sä oot tehnyt nyt pitkän sitoutumisen Kuopioon ja niin kuin sanoitkin tuohon alkuun, niin
Se on vähän semmoinen, että nyt niin kuin asettaudutaan johonkin, mutta onko sulla tavoitteet vielä jossain, niin kuin haluat sä päästä ulkomaille vielä pelaamaan, sitä aina kysytään kuitenkin joka pelaajalta, että onko ulkomaat tavoitteena, niin mitä sä ajattelet siitä? No joo, tai silleen, että kyllä varmaan jos kaikki niin kuin menisi nappiin, että sopimustarjous olisi hyvä ja mulla menisi pelit itsellä hyvin ja kaikki menisi, niin kyllä mä sit voisin, mutta en mä niin kuin haikaile enää ulkomaille sinällään. Että jos kaikki menisi nappiin, niin totta kai mä niin kuin lähtisin katsoa, että millaista se on, mutta en haikaile kyllä sen perään sen kummemmin. Kyllä. No nyt on tosiaan mahdollisuus keskittyä tosi hyvin tähän projektiin tavallaan, ja Kupsissa toki on menty paljon eteenpäin varmasti siitä, kun sä oot siellä niin kuin edellisen kerran pelannut, niin millä mielillä sä oot seurannut Kupsia nyt sivusta tavallaan niin kuin ulkopuolelta? Sä kuitenkin sanoit tuohon alkuun, että se on se sun ehkä se rakkain seura kuitenkin. Joo, kyllä. Että kyllä mä oon Kupsin pelejä niin paljon seurannut ruudusta ja kannustanut Kupsia myös, että on ollut tosi tiukkaa nämä viimeiset vuodet mestaruuden kannalta, että on ollut pienestä on ollut kiinni ja kyllä se meno on näyttänyt tosi hyvältä. Et jos noin pienestä jää mitä kolmena vuotena peräkkäin, koko ajan on vaan mennyt lähemmäs sitä, että nyt maalierolla, niin kyllä siellä on asioita tehty oikein. Minkälaisia keskusteluja oot jo ehkä ehtinyt valmennuksen kanssa käymään, mitä he odottaa ja mitä, niin kuin, mitä sulta halutaan ja mitä ne tavoitteet on? No, Honsun kanssa juteltiin tuossa, soiteltiin yksi päivä ja ei siinä box-to-box pelaaja Honsu etti ja sanoi, että mä olisin semmoinen hyvä siihen rooliin ja puhuttiin vähän siitä 2022 kaudesta, että se oli hyvä kausi multa ja sellaista pelaajaa siihen etsi tällä hetkellä Kupsi. Ja että mä mätsäisin hyvin siihen, niin ei se noiden puheiden jälkeen ollut kovin vaikea päätös mennä takaisin Kuopioon. Kyllä. Ja no mä kysyin vähän niistä tavoitteista, mutta niin kuin sä itsekin sanoit, niin tässä on nyt 3 vuotta Kups ollut niin lähellä, että ei se varmaan voi olla mitään muuta kuin kirkastaa se hopea niin kuin tulevaisuudessa, vaikka edelleen ei tiedetä, että minkälainen se joukkue tarkalleen tulee olemaan ensi kaudella ja näin poispäin. No joo, kyllä mä oon sitä mieltä, että turha niin kuin lähtee periaatteessa niin kuin laittaa tavoitteet alaspäin. Et ei tiedä vielä niin kuin ensi kauden joukkueesta ollenkaan, mutta jotenkin ollut niin kuin niin lähellä nyt viimeiset vuodet, niin kyllä Kups ansaitsee sen mestaruuden ja sitä varmasti lähdetään hakemaan. Kyllä. Mitä sä luulet nyt, että sun arki muuttuu, kun on paluu sinne kotikulmille, vai muuttuuko se? En mä usko, että se muuttuu sen kummemmin. Ehkä kavereita näin pikkusen enemmän, mutta muuten vaikka se, aika samanlaista elämää se on siellä. Niin sun elämä on kuitenkin sillä tavalla muuttunut paljon niistä Vaasan ajoista, niin mitkä on nykyään, jos se oli silloin ne nettikasinot, niin mikä on nyt se semmoinen, mikä täyttää sun tavallaan niin kuin sen arjen silloin, kun ei olla treeneissä tai peleissä? Kyllä se vaimo ja koira on semmoiset, niin saa kyllä kulutettua aikaa niin paljon, että ei tarvitse nettikasinoita pelailla. Hyvä, se on hyvä kuulla. Miten sä niin kun, jos nyt hypätään vielä sinne ihan sinne alkuun, mä sanoin sulle, kun kysyin sua vieraaksi, puhutaan vähän laajemmin sun urasta, niin oliko sulle jalkapallo itsestäänselvyys niin kun ykkösjuttu heti lapsena? Joo, oli. Kaikki kaverit on harrastanut jääkiekkoa ja eri lajeja ja ynnä muuta, mutta kyllä mä oon pelkästään pelannut jalkapalloa, että mä en nyt tainnut ikinä harrastaa mitään muuta kuin jalkapalloa. Kyllä se oli jotenkin tosi selkeää, että haluan pelata jalkapalloa. Oliko se heti semmoinen keskikentän maestro saman tien, kun sä sait pallon jalkaan, vai minkälainen pelaaja sä olit nuorempana? Ja kyllä mä muistan joskus Siilinjärvellä oltiin pelaamassa, mä olin maalivahtina silloin, niin siellä oli toisessa päässä hyökkäys menossa, niin mä tein jotain yksinäisiä TV-torjuntoja siellä omalla maalilla. Et ei siinä ihan keskikentän maestrona heti ollut. Ja mä muistan omilta nuoruusvuosilta peliajalta, niin silloin jos maalivahdilla oli tylsää, niin se teki hiekkakakkuja. Silloin kun pelattiin hiekkakentällä, niin se teki hiekkakakkuja maalilla. On antanut niitäkin tullut tehtyä.
Missä vaiheessa sä sitten ajattelit, että hei, että tästä futiksesta tulee sulle ammatti? Mä en oikein edes tiedä, että jotenkin sille, mä en varmaan eka edes ajatellut, että musta voisi tulla niin kuin futisammattilainen. Mä vaan pelasin, kun se oli kiva ja kaikki mun kaverit pelasivat myös. Ja sitten jossain vaiheessa ehkä niin kuin alkoi huomaamaan silleen, että hei, että mähän pärjää ihan hyvin. Ja sitten lopulta, kun sai KuPSin niin kuin sopimuksen, niin ehkä se oli semmoinen, että niin kuin jonkinlainen herätys, että hei, että ihan oikeasti, että tästä voi, niin kuin, voi tulla jotakin. Niin sä olit aika nuori, kun sä teit jo niin kuin tavallaan läpimurtoa. Sä pelasit ekoja peliä, sä olit 16 vai 17, kun sä pelasit niin kuin sun debyytin KuPSissa silloin Veikkausliigassa. Niin muistatko sä yhtään, että millaista niin kuin tavallaan aikaa se oli? Mietit sä niin kuin sitä hirveästi vai oliko se vaan, että nyt tässä niin kuin, nyt niin kuin mennään? No, meillä taisi olla PK37 vastaan, olisiko ollut B vai A junnuilla silloin edellisenä päivänä itse asiassa peli, ja sitten Peksa vaan soitti, että lähdetkö mukaan Helsinkiin. Mä olin silleen, että joo, että kyllä mä lähden, ja mä ajattelin, että mä en nyt pelaamaan päälle. Kiva nyt kuitenkin käydä katsoa, että millaista se on, ja sitten kun siitä pääsikin pelaamaan yhtäkkiä puoli ajaa, niin oli siinä aika ihmeissään sitten, mutta et, jotenkin ei sitä ehkä odottanut, että ne vaan niin kuin tuli jotenkin eteen. Kyllä, kyllä. Ja siitä se ura lähti sitten urkenemaan. Ja no, niin sä oot keltamustaa paitaa tietysti kantanut tässä jo pari vuotta päällä, mutta voisi kuvitella, että sitten kun se ensimmäinen matsi vielä tuon loukkaantumisen jälkeen tulee, niin se fiilis on aika kiva. On varmasti, ja sitä odotetaan tosi kovasti. Kyllä. Hei, mä haluan nostaa vielä muutaman tämmöisen vähän niin kuin kevyemmän kysymyksen chatissa selkeästi. Mä en tiedä, nämä on varmaan puolet sun tuttuja, ketkä täällä kyselee kysymyksiä, mutta täällä oli yhtenä tärkeimpänä, kun kysyttiin ensin tästä sun halukkuudesta pelata ulkomailla, niin tärkein kysymys tässä viestissä oli se, että vieläkö CS maistuu? Ei maistu kyllä CS enää, kun kone on jouduttu myymään pleikkaria nykyään. Semmonen, se pelaaminen on kuitenkin jollain tavalla vielä silti niin kuin pysynyt, että pleikkari. Pakko se on. Pakko. No niin, hyvä, hyvä. Ensi viikonloppuna peijaisiin tarvitaan keskikenttää. Tulisitko lyhyelle sopparilla? Tai katsomaan voi tulla, ei tai pelata nyt tänä vuonna. Hyvä. Sitten täällä muutama Kuopio-aiheena vielä. Hanna vai Irene Partanen? Hanna Partanen tietenkin. Ja sitten tätä kysymystä mä en ihan ehkä ymmärtänyt, nämä pitäisi aina sensuroida, mitä mä en ymmärrä, mutta jos kysytään, että onko Botellonia tiedossa, kun kirjat vaihtuu Kuopioon? Ymmärrätkö, mitä tarkoitat? No ymmärrän, joo, ei ole varmasti tiedossa. Rauhallista elämää on tiedossa. Mitä on Botelloni? Se oli joku juhla valkeisellä, joskus kun me oltiin 15-vuotiaana, joku vappujuhla muistaakseni, ja kaikki meni ottaa kuppia sinne ulos. Ne ajat on ohi. Ne ajat on ohi, että nyt vähän joo. Joo, ja sama, täällä kysytään myös valkeisen lampi vai vänäri. Vänäri tietenkin. No niin, hyvä. Kiitos, hei, chattiin tuli hyviä kysymyksiä. Kiitos Jerry Voutilainen, että pääsit keskiympyrän vieraaksi. Ja hei, kaikkea hyvää jatkoa. On ollut hieno ensinnäkin seurata sun uraa. Valitettavasti se jäi tänä kesänä liian vähin se seuraaminen, mutta mä haluan aina, niin kuin jos on mahdollisuus, mä haluan korostaa, kuinka hieno pelaaja Jerry Voutilainen on. Ja myöskin ollut upea lukea ja kuulla näitä kaikkia, mitä oot nyt tullut ulos näiden tämän peliriippuvuuden kanssa. Se on tosi tärkeää, että sä oot puhunut niistä. Mä haluan siitä myöskin niin kuin, kiittää niin kuin henkilökohtaisesti, koska se on niin kuin, vaikka itse en ole niin kuin tämmöisen riippuvuuden kanssa ikinä joutunutkaan painimaan, niin ne on kuitenkin isoja juttuja, että niistä puhutaan. Mitä? Ja mä uskon, että sä koet samoin, koska et sä varmaan muuten näistä puhuisi. No en kyllä. Et jotenkin tuntuu, että jos niin kuin pystyy edes noilla mun jutuilla niin yhtä ihmistä auttamaan, niin se riittää sitten, että se on tarpeeksi. Mä oon ihan varma, että moni on saanut niistä voimaa ja käykää ehdottomasti lukemassa ja kuuntelemassa muun muassa Mieli ry:n podcasti, niin se oli tosi hyvä semmoinen shoutoutti vielä tähän väliin. Mutta hei Jerry, nyt mä päästän sut tästä viettää iltaa. Missä merkeissä loppuvuosi nyt menee ennen muuttoon? No nyt mä lähden keskiviikkona käymään Kuopiossa. Sitten
sitten 4. päivä lähdetään vaimon kanssa häämatkalle ja sen jälkeen alkaa varmaan pakkaaminen ja sitten lähdetään Kuopion kohti. Kuulostaa erittäin hyvältä, mukavalta loppuvuodelta. Kaikkea hyvää sinne päin ja mukavaa jouluodotusta ja häämatkaa ja kaikkea. Ja uskon ja toivon, että nähdään ihan varmasti sitten kentillä ensi kaudella, mä kopissa ja sä kentän puolella. Kyllä, varmasti nähdään. Kiitos, että sain olla mukana. Kiitos sulle ja kiva illan jatkoa sinne. Kiitos, morjens. Moi. Iso kiitos Jerry Voutilaiselle vierailusta Keskiympyrässä ja kaikkia hyvää hänelle jatkoon. Ja kyllä, jos olisin kuopiolaisten KuPSin kannattaja, niin aika lailla iloinen olisin tällä hetkellä siitä, että Jerry Voutilainen on kiinnitetty 3 vuoden sopimuksella. Ja koputetaan puuta sille, että mies pysyy kunnossa. Ja kunnossa ollessaan hän on kyllä jättimäisen kova vahvistus Kuopion palloseuralle tuleville vuosille. Tässä oli Keskiympyrästä kaikki tällä kertaa. Nyt ei muuta kuin oikein paljon kiitoksia seurasta ja palataan jälleen. Moi moi!